aivan loistava paikka tämän ikäiselle ihmiselle harrastaa monipuolisesti kaikkea kivaa. Mikkelin Setlementti ry tarjoaa monipuolisia harrastuksia senioreille. Toiminta on uskonnollisesti ja poliittisesti sitoutumatonta. Ovemme ovat avoinna kaikille. Kohtaamispaikkamme sijaitsevat Mikkelissä, Haukivuorella, Mäntyharjussa ja Kangasniemellä. Ohjelmiimme kuuluu muun muassa liikuntaa, pelejä, kieliryhmiä, luentoja, musiikkia ja yhteisiä retkiä sekä paljon muuta mukavaa. Ryhmiä ohjaa pääasiassa vapaaehtoiset vertaisohjaajat. Voit valita sopivan ryhmän kuukausiohjelmasta ja osallistua siihen, kun sinulle itsellesi sopii. Ohjelman sisältö pohjautuu asiakastoiveisiin, joita otamme vastaan ympäri vuoden. Meillä voit toimia vapaaehtoisena säännöllisesti kokoontuvissa ryhmissä, kertaluontoissa tapahtumissa ja digiopastajana. Lisäksi käsityökahvilassa vapaaehtoiset voivat neuloa esimerkiksi villasukkia ja lapasia hyväntekeväisyyteen. Next morning I was looking at myself in the mirror and I thought, my God, you look like the rose. Meiltä saat digiopastusta eri laitteiden ja sähköisten palveluiden turvalliseen käyttöön. Toimintamuotoina ovat yksilöohjaukset sekä ryhmämuotoiset koulutukset. Lisäksi palveluihimme kuuluu kirjastorenkitoiminta, joka on tarkoitettu ikäihmisille, jotka eivät itse pääse asioimaan kirjastossa. Työntekijä hoitaa kirjojen, äänikirjojen ja muiden tallenteiden lainauksen ja palautuksen asiakkaiden toiveiden mukaisesti. Olemme osa kansainvälistä settlementtiliikettä, jossa jokaisella on oikeus osallistua ja tulla nähdyksi, kuulluksi ja hyväksytyksi omana itsenään. Tervetuloa mukaan toimintaan! Minun mielestä kannattaa aina tulla tutustumaan settlementtiin, jos vähänkään tuntee kiinnostusta. Ja mä olen melko varma, että sitten kyllä settlementti nielasee sut tänne harrastuspiireihin ja mukavien ihmisten pariin.